31 seconds, and we're gone for auto sequence start. T-minus 10 seconds. 'Olisi tehnyt näitä produktioita, UFOt ja paranormaalit ilmiöt ja nyt jatkosarja ja tämä uusi apokalypsi, ellei mä usko UFOihin. Eli mä en lähinnä, musta on väärä sana tämä UFOt. Mä uskon vieraisiin sivilisaatioihin. Ensinnäkin kysymys on kauhean provosoiva, niin kuin varmaan tarkoituskin, ja tähän ei tietysti voida antaa mitään yksikäsitteistä vastausta, muuta kuin sellainen, että mikäli tänne nyt tulisi tällaisia olentoja, ne todennäköisesti olisi edistyneempiä kuin me, jotenka meillä olisi aikamoinen vaikeus kyllä taistella. Toisaalta en usko, että sinne mitään taistelua kyllä syntyy. Luulisin kyllä, että selviydytään tavalla tai toisella. Mua voi sinutellakin, mutta mä oon jo aikoinaan 78 tehnyt kappaleen nimeltään UFO. Uskon jopa maan sisäpuoleiseen, jopa että ihmiset saattaisi jonain päivänä ruveta elämään kunnolla. En usko. Ei usko. No, ei nyt voi sanoa, että uskon. Totta kai. Ei. Uskohan mä UFOihin. UFOhan on tunnistamaton esine. Varmaan sellaisia on. Onko ongelmissa suunnitelmia
tällaisten tapauksen varassa. Ei ole ufoja ollenkaan. Ei niin tokka. Se on tää piru vaan. Puhuu kaikkia humpumia. Ei ole ufoja ollenkaan. Se on tää vanha piru, joka yrittää tehdä paha. Iltaa. Minä olen Tapani Koivula ja on siviiliammatiltani arkkitehti, mutta täytyy sanoa vähän niin kuin yksi nuori mies, jonka tapasin pari viikkoa sitten nuorten messuilla, että koulun ammatinvalinnan ohjaaja oli mennyt täysin mykäksi, kun häneltä oli kysytty, että mitä ammattia hän on ajatellut, niin hän oli sanonut, että hän haluaa UFO-tutkijaksi. Oulun yliopistossa aloitin arkkitehtuuriopintoja, niin törmäsin UFO-ilmiöihin ja täytyy sanoa, että jonkin verran enemmän on kiinnostanut koko ajan UFOt kuin arkkitehtuuri. Kyllä talotkin on aivan mielenkiintoisia, mutta sen jälkeen kun huomasin, että osa UFOista on täysin todellisia, niin aihe on todella, todella mielenkiintoinen. Hei, mun nimi on Robert Proterus ja mä edustan täällä Skepsis ry:tä, joka on tämmönen kovin epäileväisten ihmisten yhdistys. Siviiliammatilta niin mä oon fysikaalinen kemisti, toimin assistenttina Helsingin yliopistolla. Eli tämä Roswell on hyvin mielenkiintoinen. Siinä tapahtui ensin semmoinen uutisvuoto. Eli tämmöinen kunnianhimoinen majuri, muistaakseni sen nimi oli Hunt. Tämä majuri, niin se antoi mennä läpi tämän uutisen, kunnes tuli käsky, että se pitää perua, että se ei ole missään tapauksessa saa kertoa totuutta, vaan se pitää kertoa, että se oli sää-havaintopallo. Eli siis USA:n armeija halusi 100% heti salata se homma, niin julisti se, että se on säähavaintopallo. Ja sitten ne kuvat, mitkä on olemassa esimerkiksi näitä Eversteiltä ja tältä Staffilta, tai johti tämmöinen M-llä alkava kenraali, ei se ollut Marshall tai joku muu vastaava. Niin ne oli tosiaankin ne kuvat, mitä on julkisuuteen historiassa jäänyt, niin ne on kyllä säähavaintopallon paloja. Eli tällä haluttiin hämätä tämä homma ja julistaa se salaiseksi. Roswellista, joka siis niin kuin mainittiin vuonna 1947, tuli tavallaan esille samana vuonna, kun UFOt muutenkin syntyivät. Tämä Arnoldin havainto oli silloin samana vuonna. Se lähti liikkeelle siitä, että yksi maanviljelijä ilmoitti, farmari ilmoitti, että hänen pellolta löytyi semmoista romua. Ja tässä jutussa on merkille pantavaa se, että se lähti tästä liikkeelle. Pellolta löytyi romua, lampaat ei käynyt siellä. Ja eikä sitä niin hirveästi kerrottu aluksi olleen. Mutta sitten juttu muuttui, että sitä löytyi tonnikaupalla sieltä, erilaista ainetta. Alun perin se oli semmoista kevyttä, siinä oli niin kuin balsaa mukana. Tämä oli ensimmäinen kuvaus. No sitten sieltä rupesi löytymään metallia, jolla oli erityisiä ominaisuuksia. Sitähän kuvattiin aika hyvin siinä Roswellin filmissä. Seuraavassa vaiheessa ruvettiin puhumaan sitten, okay, että siihen liittyy valoilmiöitä ja sitten olisiko, ja maasta löydettiin yllättäen sitten maahan syöksynyt. Puhuttiin kiekosta. Maasta löytyi kiekko. Sitten sieltä kerrotaan löytyneen aluksi kuolleita olentoja, muutama.
jotka sitten vietiin sinne sotilastukikohtaan tiettyyn rakennukseen, jota myöskin arvostetaan korkealla näissä UFO-piireissä. Siinä on oma taru mukana. Ja ennen pitkään niin sieltä yksi ainakin näistä oliosta oli elävä ja jopa käveli, tepasteli siellä. Huomaatte, että tällaisen niin kuin juttu kasvaa koko ajan. Tämä on aika tyypillinen näille monillekin UFO-kertomuksille. No aluksi on hyvin vaatimaton juttu, ja sitten kun se leviää näin eri medioissa, niin sitä kasvaa aikamoinen asia. Ja voisi sanoa, että tämä nyt oli yksi tämä Roswellin tapas, joka on tunnettu Suomesta, Amerikasta, oikeastaan kaikista maista, niin löytyy hiukan samantapaisia juttuja, joissa alun perin on kysymyksessä pelkästään kirkas meteoriitti, jota kutsutaan yleensä nimellä tulipallo eli poliini. Taivaalla näkyy semmoinen kirkas valoilmiö, joka näyttää sitten menevän jonnekin. Ja kun siinä ei pystytä arvioimaan etäisyyttä eikä nopeutta eikä mitään tällaista, niin siinä helposti luullaan, että se oli nyt joku iso vehje, joka tuli ja se on tuolla kukkulan takana. Sitten jos siellä samaan aikaan sattuu jotain muuta suurin piirtein, niin sitten ne liitetään yhteen. Ja ennen pitkään siellä pyörii humanoidia, uskokaa vaan. Ensinnäkin kysymys on kauhean provosoiva, niin kuin varmaan tarkoituskin. Ja tähän ei tietysti voida antaa mitään yksikäsitteistä vastausta, muuta kuin sellainen, että mikäli tänne nyt tulisi tällaisia olentoja, ne todennäköisesti olisi edistyneempiä kuin me, jotenka meillä olisi aikamoinen vaikeus kyllä taistella. Toisaalta en usko, että siinä mitään taistelua kyllä syntyy. Luulisin kyllä, että selviydytään tavalla tai toisella. En mä usko siihen, että ne tänne hyökkäisi, mutta kyllä ne voi käydä meitä vähän tönimässä, heittää jotain kosmista hiivaa, että käyminen jatkuisi. Suomen hallituskin kuuluu niin sanottuihin salaileviin hallituksiin myös UFO-alueella. Sen mä tiedän varmasti, jos Suomen hallitus, niin ainakin yksi osa sotilasviranomaisia salailee. Mutta se on nyt niin pientä koko tämä homma, suomalainen UFO-keskustelu. Ja virallisella tasolla oleva UFO-keskustelu. Kaikki tieto, mikä on siis UFOista, niin on supervalloilla. Mä kerron teille kaikille, että mikä se oli. Tämä vaali. Siinä on tärkeä vaali. Siinä on kaksi ihmistä nimittäin. Siellä on yksi. Mä oon itse. Mä oon uskova. Ja hän on mun herrani on Jeesus Kristus. Niin kuin sä tiedät. Ja siellä on näissä vaaleissa siellä on aina mukana kaksi. Se on jatkuvasti nämä vaalit. Siellä on nimittäin Jeesus Kristus, Jumalan ainosyntyinen poika toisella puolella ja toisella puolella. Siellä on nämä vaalit jatkuvasti. Toisena on tämä maailmanruhti. Niin sä tiedät, tämä on piru. Ja siitä mä haluan antaa suoraan näille ihmisille, että Suomen kansalle, tässä vaaleissa, se on jatkuvasti tämä vaali menossa ja sen tähden niin äänestäkää. Mä äänestän ainakin tälle Jeesukselle jatkuvasti joka päivä. Totean vielä sen, että minä en ylipäänsäkään usko mihinkään, enkä myöskään tällaiseen asiaan. Voisin sanoa leikillisesti näin, että mikäli tämmöinen korkea sivilisaatio olisi tuolla ja se haluaisi soluttautua tänne, se varmasti pystyisi sen tekemään sillä tavalla, että ei meillä olisi sitä harmainta aavistusta.